Honeu Rush 100. Kyllä vain. Tällä kuulkaas startataan persjantain pelit. Siinäpä ois wildeja. Melko mukavasti. Juu, hetkinen. Oisko se 50 senttiä sitten? Parikymmentä kiekkaa. Kyllä vain. Helmikuun ensimmäisen perjantain pelit. Mitenkä ne lähtee luikahtelemaan, niin sanotusti. Jaa. Näin päin pois. Mikä? Eikä ole ääniä. What? Aa, anteeksi. Anteeksi, odottakaapas. Tuolta. Onko nyt ääni? Nyt varmaan ääni. Joo, tässä on... Valikos tässä se maksimivoitto oli X-määräinen? Eikö se ollut 50 000 X? Ei se... Eikö hetkinen, oliko se niin paljon? Tähänhän sen pitäisi tulla. No. Luikautapa siihen nyt. Paljonko se oikein on? Muistaakseni se on 50 000 aaks. Oliko se 25 000? Oli miten oli. Aika jäätävä kuitenkin. No, eikö siitä tulekaan? Viisikymmentuhatta, kyllä! Ei jumala! Tällä betsillä 25 tonnia. Jep! Laitetaan vielä parikymmentä kiekkoa. Rotto keepas pikkuhetkinen, minä pyörähän WC:ssä. Aha, siitäkö lähtee buildaamaan? Laitetaan valmiiksi jo. Noin. Siitäkö lähtee buildaamaan? Ja nyt wildiksi vaihda. Wildit. Wild. No. Mene 60. Ei mennyt. No niin, pieni hetki. Ja sitten jatketaan harjoituksia. Ai, wildit on tuolla jumissa. Tavallaan. No nyt ne ei kyllä enää ole jumissa. Rullaan nyt, rullaan. Niin, mutta kun ne lähtee pois.
No yksi jäi vielä. Sekin lähtee. Annan nyt sille, että wildiksi. Vaihda wildeiksi. Ei. Ei vaan pysty. Ja tähän jää. Ei yhempään, kattokaa. No ihme, meni 60 yli. Mut mä veikkaan, että Pikwin tulee. Bonarin tää ei jaksa mennä. Pikwin tulee. Tästä nimittäin. Nyt vaihdy. Taisi se mennä. Eiku hetkinen. Mut tää on se ihan perussysteemi taitaa olla. Nyt vaihdy. Eiku hetkinen, mitä sitten? Niin tämä antaa. No jotakin. Jotakin. En ollut ihan nyt niin kartalla kuin karkkaa pelaajassa. No, jotakin. Aloitus saldo on tuplattu ylikin jo, taitaa mennä. Joo, meneehän se 10 yli. Onko taas viikon loppu fiiliksissä pelit? Taitaa vielä 20. Mut hyi hitto, 50 000 X. 25 000 €. Joo. Kyllähän se tietenkin maistuisi. Kyllähän se tietenkin maistuisi semmonen. On mä kyllä siis ihan käsittämättömiä, mitä näistä pystyy voittamaan näinkin pienillä panoksilla. Puhumattakaan sitten, jos talous antaa periksi ja kassa antaa periksi pelata isommilla betseillä, niin mieti vaikka femmalla. Miettikää! Femmalla pyörittelee 50 000, 2500 tonnia. joo. Otetaan 10 vielä ja sitten pelin vaihto. Pelikäs se on muuten fiukku. 17.20. Joo, no kyllä tässä vielä vähän aikaa voi pyöritellä, mutta sitten täytyy lähteä liikenteeseen. No, ei tarvii debotella illalla, on jää tänne vielä ihan hyvä pimpelipompelikassa. Siitä sitten vaan 1-0 tuohon lisää. Kiitos. Päästäs kotiutukseenkin. Joo, sittenpä pelin vaihdon. Reactoons 2:een luikahdetaan. Ja. Pistetään 60 sentillä ja noin. Ja parikytää kiekkoa ja menoks. Oi. Ei oo kun yhtä silmää vähän siellä. Hei, nyt ois perjantai, kohta kääntyy perjantai illaks. Wakey. Wakey. Kyllähän se tässäkin taittapi. Olikohan 4000 X maksimi. Voitto X-määrän. Muistelisin vähän, että 4000 X. Voi olla kyllä, että muistelen väärin. En tiedä sitten, onko ihan suurin X-määräinen voitto, niin tuossa Dead or Alive 2. Siinä taitaa olla 111 000 X. Ihan käsittämättömiä. Vai onko niitä semmosia pelejä tullut jotain uusia, mistä en tiedä, joissa on vielä suurempi. Ja Fire in the Hole -pelissä taitaa olla 60 000 X. Onhan näin, aika luipakoita. Hyvä. Lisää tänne vaan. Nyt konnektia. No, siihen tiputan nyt. Tiputa. Hyvä. Lisää.
kertalaakista tuonne koulutukseen. Juuri näin. Hyvää esimerkillistä toimintaa. Perjantai-pelit meneillään. Ai ai ai. Hetkinen, no connectaan ne. Aika hyvin tyhjenee. Älä nyt. Joo. Hyvä. Juuri näin. Ei vittu mitään. Enerkuutti, voi pörrönen. Pikku pirulainen pomppas sieltä. Rullailehän nyt sinne konaariin. Älä kehtaa. Tohon noin, niin se ei konnekta. Mut ei kaukana ollut. Aika lähellä oli. Olin jo melko varma, että kyllä se luikahtaa sinne bonukseen, mutta vähän nyt rölläs. Pikkusen. Satasesta ykköseen aika nopeasti tultiin. Vielä se voi lähteä puidaamaan. Tuomaa kyllä taas kerran huomaa, että on viikonloppupelit. Action Jacksonia riittää. No joo, tää ei kyllä nyt ponaariin mene. No, melkein 10 jörön voitto kuitenkin. Tyhjää parempi. Mut oli aika. Likellä. Tulla. Ei kumminkaan. Pömpelit aivan niille vähän kiusaille. Ja sitten joskus yllättävät aivan älyttömän mukavilla tavoilla. Mikä se olisi sitten? Tarkistuskiekat. Eiköhän sieltä joku peli löytä. Lähdetäänpäs katselemaan Wild Framesin mystistä ja maagista maailmaa. 60 senttiä äänet päälle, pikaspinnit pois, parikymmentä kiekkaa ja let's go. Let's go. Ui, nyt kun olisi se wildcardi tullut. Ja tähän näin kuulkaas, ympärille olisi puintanut semmoseen. Oi. Ois lähtenyt muuten rullati rullaamaan. Se on silloin, kun täällä on valmiina näitä wildeja. Mieluummin useampi kuin yksi. Ja sit se wildcardi. Se on ihan paras. Paras meininki. 7000 X tässäkin. Esimerkiksi nyt, kun näin paljon oli täällä wildeja, niin siinä olisi ollut chance vaikka ja mihinkin. Oli sekalaista seurakuntaa. Tämä ei oikein konneksioonia niä ollut. 7000 kertaa sanoi. Hyi. Nyt kun olisi tullut 3 oli, niin tähän kun olisi tänne ympärille. Voi, sillä olisi muuten ollut varma ponaari. Aivan takuulla. Ei ole tainnut muuten tulla vielä yhtään wildcardia. No, luikkaa tähän sieltä nyt se wild card. Nyt! No. Katsotaanpas tarkastuskiekat.
No niin. Siis miettikää. Tälleen kun on näitä wildeja. Tähän paikka. Tämmönen pötkö. Niin kyllä muuten lähtis. Silloin lähtis. Fruit Party 2:n puun. Tässäkin 5000x. Maksimi x-määräinen voitto. Kele pois. 60 sentillä ja noin. Noin. Mitäs sä pystyy ostelemaan myöskin näitä bonoa bläääreitä bonuksia? Olikos tässä sille, että se pystyy tiputtamaan niinku niitä kerron juttujakin tässä peruspeli? Joo, näin. Kyllä vain. Mansikoita näkyy, ei tarpeeksi. Montakos näitä tarvitsee näitä bonaarisymboleita? Oliko se 4? Ei tää 3. 3 riittää. Ja sitten vielä yhtä peliä. Vielä yhtä peliä, ja mikäpä muukkaan se on kuin pönttö auki, ja sen jälkeen pistetään pillit pussiin, ja pakkailen ja uppailen, ja teen vaikka ja mitä tälle videolle. Ja sen jälkeen lähden tuonne liikenteeseen, niin käydäänpä ruillauttelemassa. Pönttön muutamat kiekat vielä tuttuakin tutumpaan paikkaan. 60 senttiä, noin ja parikymmentä kiekkaa ja... Sitten... Vielähän tuonne... Illaksikin jää sitten... Pyöriteltävää. Se ei kuule karka auta. Se ei auta, jos sinä sitä suuta sinä suppuroit. Pitää soita toimimaan. Do it. Mutta joo, hei. Mä toivottelen kaikille äärettömän mukavaa viikonloppua. Pelit on viikonloppumeiningeissä. Huomaa. On semmoista... tekemisen meininkiä. Ja mahtavia kotiutuksia kaikille. Isoja voittoja. No niin, mutta tää ei ollut oikeastaan... Joo. Nyt pitäisi tulla toinen. Muutenhan tää ei johda yhtään minkään. Siihen vielä vihreitä. Tiputa vihreitä. Hyvä. Ui kun puiltaa. Hyvin. Siihen nyt Wildeviilto, anna nyt, come on! Pinkkejä! Hyi itto! Eihän se riitä! Ei riitä! Hyi! Pui! Mitä? 12! Miettikää! 3 lisää. Se olisi ollut 900€. Pinkit X2. Mutta huomaa, kyllä nyt on pelit on semmoisella perjantai ja viikonloppu tuulella. Ui perkule.
Siinä oli 9 hunttia. 3 pinkin päässä. Se kun olisi muuttunut tuossa pinkkeeksi noin. Mitä hittoa? No, eihän tässä. Tästä on hyvä jatkaa sitten vähän tuossa myöhemmin illemmalla. Niin, todellakin kaikille tasapuolisesti äärettömän mukavaa viikonloppua. Syökää hyvin ja sikäli mikäli ikä riittää maistelemaan alkoholijuomia, niin muistakaa kohtuus kaikessa. Ja todellakin suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia, megalomaanisia bonareita. Ottakaa aivan sikamaisen jäätäviä ja järkyttäviä voittoja. Näin ikkäästi. Näihin mukaviin kuviin ja tunnelmiin. Murr! Jentes.